No niin, ja tervetuloa takaisin Mine Craftin pariin. No, mulla kävi joku outo juttu tossa, mutta ei haittaa. Ja veiskämiä ei tuu nytten, koska akku on loppu ja mun veiskämi on Kano. Mikä Canonin Power 100 A2500. Joo, eli tehdään puita. Tikkuja vähän. Tänä 3 ja mitäs näin noin tänä tässä. Tää vitsiä ja ne. Jousi. Nuoli. Ja niin. No ei, eikö se ole normi nuoli? Anteeksi, jos joku odotti jotain palttista video, mutta nyt meidän pitää lähteä. Vittu mainaamaan, että me saadaan kaikkea järkevää ja ties jos sieltä Timoakin löytys. Se on siellä on vitu jees. Oho. Siinä tuli yksi kirojana, mutta ei anneta sen häijää riitä, missä mulla on puuta. Tossa. Joo. No. Tehdään nää muutama. Laitetaan kaikki punaiselle. Kolme hakkua saa riittää. Tän tehdään lapio. Tehdään lapioitakin kaksi. No ja dropataan nämä tänne. Ja ensi videoon tulee toi Optifine, jos mä saan
asenne tuo sen Eli aloi sotaan. Vai tehdäänks? Meillä pitäisi olla se jonkin verran puuta, että meillä riittää poraa tasia. Tehdään kahdet, eli kahdeksan. Vai pitäisikö mennä No, ollaan netkeräksi 157. Niin täältä ehkä löytyy jotain akoa tai jotain muuta. Tässä löytää koalia jostain läheltä. Tästä ei tule yhtään mitään.
Tohon on voitais laittaa meidän toinen sänky. Ei kauheasti menemään yhtään alemmas. Mä voin paska. Oh my.